Jukat Oy automatisoi ja robotisoi teknologiateollisuusyrityksen tuotantoja. Meillä on asiakaskunta, kotimaisia vientiyrityksiä, mutta myös sitten kansainvälisesti ollaan viety Aasiaan, Eurooppaan, Intiaan. Ja vienti on se, mitä me tullaan kasvua jatkossa hakemaan. Seinäjoessa on tietysti parasta se, että se on alueena kehittyvä. Seinäjoella on hyvä imago. Sitten täällä on erittäin hyvä yrityskulttuuri. Sijainti on loistava. Ja se, mikä meille on erittäin tärkeää, niin täällä on kohtalaisen hyvä työvoimasaanti. Eli logistisesti Roves on oikein hyvä alue. Tässä menee moottoritie vieressä. Ja silloin rekkakuljetukset maanteitse on aika loistavia. Myös sitten ihmisten liikkuvuus. Ihan rautateitä pitkin, niin ollaan pääjunan varressa ja se on niin kuin hyvä asia.